No niin, terve kaikille, taas olisi asiaan lähdössä Mr. Tuomon Minecraft Let's Play, ja eiköhän aloiteta ilman pidemmittä puhetta. Otetaan tosta World 1. Minecraftihan on todellakin semmonen peli, siis sandbox-peli, jossa ei ole mitään oikeaa tehtävää. Tämä siis, tässä saat itse, oho, tuli talvinen mappi. Pelissä ei tosiaan ole mitään aiotua tehtävää, joten saa oikeastaan tehdä ihan mitä itse haluaa. Siis monet ihmistähän yleensä miettii heti suoraan, että tuo ajat tyhmä, että eihän tuossa nyt ole mitään järkeä, mutta sitten kun ne kokeilee sitä pari ekaa kertaa, on silleen, että oi vittu, tää on hyvä peli. No joo, mutta ensinnäkin kun sä spawnaat, sä vähän haluat vähän katsoa ympärille se, missä sä oot ja mihin sä spawnasit. Ja sitten kun sä oot suurin piirtein tiedä, muistat missä sä olet, niin lähdet etsimään puuta, jotahan tässä nyt näytti olevan vieressä aika paljon. Tai näin paljon riittävästi, sanotaanko näin. Hakataan. Puuhan on siis todellakin se on resurssi, jota sä tarvitset aina. Se on alku kaikkeen, kaikkiin työkaluihin. Teet sillä soihtuja myöhemmin. Sä löydät. Sä et pysty olemaan ilman puuta. Se on hyvin tärkeää. Ja puusta tippuu monesti semmosia säplingejä. No siinä, todellakin. Tämä tippuu puusta, ja jos justiin käy tämmönen huono säkä, niin kuin minulla, että ei ole puuta paljon lähellä, niin sä voit aina... Ja siitä. Siitä tulee uusi puu. Toisaalta siitä kasvaa puita. Näitä kannattaa aina ruveta keräilemään pikkusen, jos on todellakin hyvin vähän puuta, niin kuin minulla täällä on. Mutta lisää puuta hakemaan. Sitä kannattaa kerätä runsaasti, kun pari, tai noin runsaasti. Riittävästi. Jälleen kun pari kolme puuta heti ekalla kerralla. Ja sen jälkeenkin ruvetaan tekemään vähän työkaluja. Hakkaan tämän puun tästä loppuun. No niin, vauhtia. Tämän takia todellakin tarvitsee niitä työkaluja. Puutahan on monta eri laatua, mutta sillä ei ole mitään väliä. No siis mä en työkoivua ja... En mä tiedä. Se on varmaan normia puutosta, onko se jotain lehtipuut? No jaa, mutta jos... Olisimmeko erikoisia? Ei, kyllä me tehdään ihan meidän talo vaan tähän näin. Joo, otan. Ai niin. Otetaan puu craftin ja sitten puutana craftin sulkeen ja siitä tehdään puut. Ja kuten näette, vaikka nyt oli kahta eri laatua, niin niistä ei tule mitään ihmeellistä, ne voi vallata yhteen noin. Ja sen jälkeen tehdään työpöytä, joka ruutu on yksi. Ja työpöytähän antaa sen mahdollisuuden, että voi tehdä paljon enemmän asioita tässä pöytäpöydän äärellä. Tikkuja. Näin tehdään. Tehdään näitä muutama kappale. Sitten tehdään avio. Joo. Ja hakku. Tämmöinen säädän tässä. Noin. Siitä se hakku. Ja siitä lapi. Noin. Ja sit vähän katsotaan, mihin me haluttais rakentaa. Tää näyttää ihan hyvältä. Eiköhän kaivata tähän meidän aloituskuoppamme. Sillä aloituspaikallahan nyt ei ole oikeastaan mitään väliä, koska tästä nyt ei tule mitään pääsääntöistä rakennusta. Tää on vaan semmonen ensimmäinen suoja, millä me sitten selvitään kaiken maailman örrimöykyltä ja muilta kivoilta. Aha, siellä on kiveä. Tämä myöskin tulemme tarvitsemaan. Otetaan tämä tästä mukaan. Ettei varkat käy. Kyllä viekkaat varkat. Haluatko lumipallo? Aivan lapiolla joskin lumesta tätä lumipalloja. Josta mun mielestä, mistä mä en ollut ihan varma. Kokeillaan mä se. Noin. Ja lumesta pitäisi saada tehtyä. Ja todellakin. Sitä saa tehtyä ihan se lumi. Noin. Siinä on lunta. Hieno. Hiiltä. Hiili on se tärkein asia, tai no ei tärkein, yksi tärkeimmistä tässä pelissä on todella paljon tärkeitä asioita, mitä tulisi ottaa huomioon. Mutta hiilillä saa tosiaan tehtyä valoa, ja valolla saa sen aikaa, että pimeässä kaikki maailman örrimme yhteen spawnaa. Aha. Siellä joku hiljaa jo huutelee. Ui, tipui. Pelottava paikka tänne mä ja kaikki maailman örrimme. Mörjäykkyjä.
Se saattaa olla joskus vähän vaikeaa aluksi löytää hiiltä, mutta sitä yleensä näkyy ulkoa päin. Hiili on ehkä yksi helpoin niin uniikki resurssi, mitä on helppo löytää. Sitä on yleensä esillä ja sitä yleensä tulee muutenkin olemaan riittävästi. Pitää muistaa, että mä koti on tuolla päin. Tässähän pelivissiin tuli se kompassiosuus. Että saat tehtyä tosiaan kompassi, joka näyttää sitä spawnipaikan aina. Ei, me ollaan mennä aika kauas jo. Lehmiä, moi! Siellä on lisää, moi. Ei nyt tää näyttää aika heikolta. Ai ai, mitä tässä käy? No, kot. Hei, anna sulkas tänne. Ja! Kuole. Tulla tänne. Ei tullut sit. Jos täällä on monia eläimiä. Bossuja, sit on kanoja ja sit on lehmiä. Hei, siellä on hiiltä. Hienoa. No todellakin. Kanolta saa sulkia, josta voi sitten myöhemmin tehdä nuolen päitä. Tai siis voi tehdä nuolia. Ja lehmältä saa nahkaa. Ja siitä voi tehtyä kaiken maailman armorit, eli suojat itselleen. Ja sitten on vielä possu, jolta saa siis lihaa, ekonia. Ja se possu sinä palataan HP:ta kivasti. Sen voi myös paistaa uunin kautta, kun mä tullut varmaan tässä myöhemmin tekemään. Ja palataan paljon enemmän HP:ta siis paistettuna totta kai. Ai niin, tässä on minä. Näitä skinejä voi ladata Minecraft-sivulta, mutta alkuperäistä taitava ihminen, jolla on jokut tyylivaatteet vaan päällä, mutta laitan sitä halvaus kakkosen kombineen, koska mä aika siistoi. Ja texture packeja siis, eli miltä maa näyttää, miltä vaikka kivet näyttää, niin niitäkin voi ladata. Mutta mä oon itse, mä oon kokeillut muutamaa, mutta mä oon todennut siihen, että mä tykkään tästä normista Minecraftista. Tässä on ihan hienot tekstuurit. Onko se suomalainen sana, tekstuuri? En tiedä. Niin, nyt lähdetään kotiin päin. Tekemään soihtuja. Ennen kuin soihdut sammuu. Lähdetään. Mitäs täältä löytyy? En uskalla mennä nyt. Joku Ville Petteri tulee sieltä ja tappaa mut. Oliko se tossa? Kyllä. Mä en ollut, että mä hukkasin sen, mutta mä muistin noista männyistä, että täällä se mun koti oli. Juuri kun sanoin, kannattaa katsoa ympärille ja miettiä hetken aikaa, missä on ollut. Siinä. No, onpas hieno talo. Ainoa tää talo, taas huoja. Voisin itse asiassa postata YouTubeen, kun mä en siinä lumi nyt siitä heille. Niin, sit sä laitan noin. Ja tikkuja alle. Ja moshataan vähän se. Ja tadaa, soihtuja. Tota me tarvitsemme vielä. Tehdään ovi. Noin. Ovi siitä, sori. Vähän tässä on nuhaa ja kaikkea muuta kivaa. No. Oho. Noin. Ja. Loistava. Meidän ensimmäinen suojelma. No niin. Pitäisikö vähän hakea puuta? Tehdään tässä. Aivan. Alkaa taas tästä muutama. Todellakin, täällä on monenlaisia eri resursseja, kuten tässä nyt oli tätä puuta. Niin, sit kun mä teen tästä, tikkuja lisää. Noin. Ensiksi mä teen tosiaan puusta noin työkalut, ja nyt mä teen kivestä, noin. Ja nyt mulla on kivinen akse. Ja kaikkien maailman resursseja on. Siis on multaa, siis mistä voi tehdä työkaluja. On puu, kivi, sitten on rauta ja kulta. Ja kultahan itse asiassa, se ei ole yhtään sen tärkeämpi kuin rauta. Se on vaan saattaa näyttää hienolta päältä ja muuta kaikkea kivaa. Mutta se ei ole oikeastaan mitenkään erityisen tärkeää. Kullasta saa tehtyä kellon. Joo. Ja se on ihan hyvä satossa luolassa kaivauksilla. Yhtäkkiä katsot vaan, että kello. Jaha, nyt rupeaa tulla päivättä. Päiväraskareiden aika. Ja tästä työkalustahan nyt sä näet, että jos mä hakkaan tätä kädellä, niin tässähän kestää sairaan kauan. Noin. Sitten kun mä laitan hakkaan vähän kirveellä, niin johan menee nopeasti. Noin. Ja sama pätee tietysti lapiolla.
lapiolla noihin multiin ja muuten. Mitä parempi se on, niin sitä parempi se on. Niin, ja sitten mä oon ohin mainita vielä timantin. Timantit on hyvin harvinaisia, mitä löytyy yleensä vaan maaperän lähettyviltä, eli niinku ihan maan pohjasta. Ja ne on tosi harvinaisia, ne on hyvin kestäviä ja hienoja. Jaha, nyt rupeaa hämärtää. Paras mennä suojaan siis, vaikka on tää puun eka loppuun. Mutta voi perkele. Noin. No nyt lähetään helvettiin täältä. Joko. Pörkit tulee tappaa meitä. Mutta näitä kannattaa tosiaan kerätä, mulla on niin vähän puita täällä. Vielähän meidän koti on. Voisi itse asiassa laittaa tähän päällekin yhden suojattu, että näkee kauempaa vähän sen. Taas vähän kukki. Aivan ihania. No joo. Jep, jep. Noin, soistuja, soistuja, soistuja. Ja valoisaa. Sedään. Nyt on vähän ahdasta kyllä tässä. Noin. Ja laittakaa me. Sen piti tehdä. Aivan. Tää näistä liian näin. Nyt onkin reilusti puutata hetkeksi aikaa. Kyllä. Itse asiassa voisin laittaa tämän videon tähän poikki ja katsotaan vähän yhä aikaa ensi jaksossa. Kommentoikaa, ratatkaa, subraitekaa, jos tykkäätte. Mä todellakin tulen tekemään näitä videoita jatkossa, jos näistä tulee hyvä kommentoitu takaisin. Kiitos.